seuraava lyönti, mikä kannattaa opetella, niin on kämmen spinni. Te olette varmaan katsonut telkkarista, kun tulee näitä, niin monet on sillä, että ne on irti pöydästä ja lyö spinniä kovaa yläkierrettä. Niin se on ihan eri, mä voin näyttää kokeilassa. Että niinku lyödään ihan tällä ylöspäin, että siitä tulee kova yläkierre. Nyt veeti ottaa tuolla ja se niin sanotusti blokeeraa, eli se painaa vaan. Se käyttää tuon muun kierteen hyväksi. Ei se tarvitse laittaa kuin nailla eteen vaan. Niin se saa pöytää. Mä voin tästä niinku koventaa tätä. Sä vaan nyt pistää mailla tavallaan. Mailla eteen, oikeassa kulmassa. Jos se mailla on näin, se lentää yli. Mutta kun se on tuollainen oikeassa kulmassa, niin se tulee aika automaattisesti pöytään. Hän ei lyö yhtään. Ei, jos hän lyö vastaan, niin se menee pitkäksi. Noin. Se niinku... Siinä käytetään niinku... Sitä mä yritän niinku sitä sanoa, että se toisen kierre, sen käyttäminen hyväkseen, se on se pelin yksi niinku sellaisia oivaltamisia. Ota vielä muuta. Ja tää spinni on sellainen lyönti, että tää on vähän vaikeampi, joko tässä on kroppa mukana, ja tästä tulee virheitäkin aika paljon.